tulee mieleen polkka ja mustikka, jos sanoo marja, kuin joku muu. Mutta tää oli yksi vastaan, niin mä haluan kuulla perusteluja. Eikö se liittyy jotenkin lapsuuden kokemuksiin ja siihen, mitä on tottunut pitämään marjana? Niin onko se nyt herttaiset paremmat jotain positiivisia kokemuksia? Kyllä mulla paremmin liittyy positiivisia lapsuuden. Mansikka ei ole marja. Niin se ei ole oikeasti marja, mutta tota... Niin se oikeasti ole. Ei. Se on epähedelmä. Kauan pois sivistyksestä, niin sitä alkaa rakentaa niin omaa henkilökohtaista sivistystä keskellä luontoa. Niin just, että tänään kehitin tällaisen ja tällaisen kangasmateriaalin. Olen hyvin tyytyväinen. Ja sivistys on vain kiven heiton päässä. Talot nousevat ympärillänne. Kuulette äänen kadulta ja näette kadulta.